Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Pata Fischer sitä itse hakee keskeltä tuosta juoksua. Ei, kyllä sieltä annetaan pallo keskushyökkäälle. Kyllä se taitaa myöskin touchdown tulla. Kyllä vain. Rojas juoksee pallon maaliin siitä ja onnistuu vielä tuon Thomas Tsekenin poimivan rähmäyksen jälkeen tekemään touchdownin. Tilanne kaventuu. Se on Tom Suosta, joka lopulta saa sitten tuosta kauheasta työmäärästä jonkinnäköisen palkinnon. Yksi touchdown, mutta veikkaanpa, että eipä sitä hirveästi jälkikäteen muistella lämmöllä, jos Rojas tämän ottelu häviää. Ja nyt on sitten tärkeä päätös Rojasta. Lähteekö yrittää kahta vai otetaanko potkumaali tästä poikkeen? Kuitenkin molemmat tarvitaan kaksi pistettä sekä yhden lisäpisteen arvoinen touchdown tuossa myöhemmin, että jos he meinaa tasoihin tässä tulla. Näyttää, että Fischer pysyy kentällä, että peliä kahden pisteen lisäpistettä sieltä pelataan. Kyllä vain, eli siellä on myöskin ihan tuo normaali. Eikö siellä on itse asiassa potkumuodostelma, kyllä siellä Juuso Saikko kentällä laittamassa snappia, eli Rojas ottaa varmaan päälle, eli hakee sen yhden pisteen, mutta Rojas on näitä missannut pari kappaletta, mutta kentällä on sitten keltainen liina. Joo, tuossa 12 pelaajaa kentällä ilmeisesti, siellä Suosten lähti vielä vaihtoon tuon Hadolin breikkaamisen jälkeen. Hyökkäävi joukkue 12 pelaajaa, viedään rangaistus, edelleen lisäpisteyritys. No 5 jaria lisäpiste potkuu, se ei välttämättä ole hirveän paljon, sekin tietysti nyt jonkin verran vaikuttaa. Jere Byman sitten joutuu pikkusen laittamaan lisää jerkkua tuohon potkuun. Se ihan mielenkiintoista. Minä en itse asiassa ihan muista, että kuka aikaisemmin on holdannut. Onko Fischer holdannut? Fischer on ollut holderina kyllä, että sama mies siellä edelleenkin jatkaa. Ja nyt Jere Byman tästä pistää potkun haarukkaan, niin siinä on vielä se 8 pistettä eroa. Ja Rojas pystyy sen tästä sitten kurvaan umpeen. Potku lähtee ja se on keskellä maalia näin. Ja sitten Rojas pistää lukemiksi 34-26 ja 2 minuuttia vielä aikaa. Rojas tekee tästä vielä ottelun. Se on tuo iso Tresfieldin aiheuttama rähmäys, minkä Thomas Tsekin poimi. Sen jälkeen hyökkäysvuoro, missä Stacey Thomas, Nikos Peterson, Jussi Kaas olivat isossa roolissa ja Tom Suosteisen pallo lopulta runnoi maaliin. Ja 8 pistettä eroa. Nyt sitten todennäköisesti nähdään jälleen uusi lyhyt aloituspotku. Käytännössä on pakko potkasta lyhyenä. Pakko yrittää saada pallo itselle takaisin. Tässä on 2 minuuttia, 3 sekuntia näyttää Väinölänniemen pelikello täällä. Että ei tässä kyllä jää muuta vaihtoehtoja. Ja kuitenkin Royalsilla tuossa aikalisää on yksi käytetty jo, että heillä on vain 2 jäljellä. Tässä kikkaassa vaikeuttaa kellohallintaa. Tässä jos pallo annetaan Steelersille, niin ja yhdetkin uudet yritykset, niin peli on käytännössä siinä.